Te ette korjaa yhtään vittu mitään. Ainoa mitä teet, että lisäätte jonkun asian, että se näyttää korjatulta. Te teette ihan kuka vaan, joka tekee pelejä. Tehkää se oikein. Lukekaa esim. Jos te teette sotta pelin, lukekaa historian läpi ennen kuin rupeatte lisää sinne mitä vittu paskahousuaseita. Tehkää vittu päivitys, poistakaa ne vittu haulikot siitä saatana kodista ja ne vittu nällämkeet. Jos oli vittu niinku... Ymmärrätte sitä, että niinku te pilaatte... Mun kai on semmonen fiilis, että haulikkoja kyllä on ollut jo silloin, mut niinku... Toki mä en tiedä mistään mitään oikeesti. Saatte vittu koko kodin. Tollaan, että lisäätte sinne jotain vittu... Tää on just semmonen ihminen, joka kerta kun se menee käymään kaupassa ostamassa vähän kahvin maitoa, niin se miettii, että pitäisikö mun ampua kaikki tosi jonossa olevat. Ja niin kuin tähän mennessä se on vaan ampunut vielä ketään. Kaikki täsmää. Tässä vaiheessa yksi vitun kova jätkä tilasi käräjäoikeuksilta sitten asiakirjoja tähän asiaan liittyen. Ja voi vittu, ne 2 viikkoa oli yhtä helvettiä odottaa tätä. Me saatiin loppupeleissä ne käsiimme, ne pöytäkirjat ja vittu meiltä kaikki tippu leukalattiaan. Seppelän viaksi on käräjäoikeuden välitoimessa luettu tahallisuus myös sen suhteen, että hänen tekonsa oli kohdistunut alle 18-vuotiaisen lapseen. Seppelän menettely täyttää siitä rikoslain 20. luvun 2. artiklan 1. momentin 3. kohdan mukaisen raiskauksen ankaroittamisperusteen. Seppelän tekoa kokonaisuuttaan arvioidessa käräjäoikeus toteaa, että teossa käytetty väkivalta on ollut kaulan päältä puristamista koskevalta osin potentiaalisesti hyvin vaarallista. Samanaikaisesti esitetyt tappoja tai ainuttamisuhkaukset ovat olleet vakavia omien aiheuttamaan asennumista ja erityistä pelkoa kärsimystä, huomioon ottaen myös se, etteivät Muksu ja Seppälä laajemmin tunteneet toisiaan. Ja mahdollisia uhreja, mitä me ei todellakaan haluta niin kuin rikon käsiin. Niin kuin, sen takia mä ajattelin, että mä pistän välit poikki ja pistän läskiksi tämän koko homman. Mä vien mun myymät akkontit siltä ja mä teen sen elämästä helvettiä. Ihan vaan sen takia, koska tuommoinen ei ansaitse mitään hyvää sen elämään, ja mä haluan vittua sen internetistä. Tässä on kaikki, mitä teidän pitää tietää, ja syy, miksi minkä takia mä oon peittänyt tietyt asiat tuossa, koska teille ensinnäkään kuuluu mun loppunimi tai mun sotu. No, mutta se lukee tossa. Ja tää on siis kirjaimellisesti vittu ihan suoraan kuulle sieltä työntekijältä, jonka kanssa mä oon näitä asioita hoitanut. Eli nyt te voitte saman tien. Mutta sä just sanoit, että osastosihteeri. Tuskin osastosihteeri on ollut sun läheisin työntekijä. Osastosihteeri on vaan se paperinpyörittäjä, jolta tilataan paperit. Tiedättekö te, jos mä soitan nyt eläintarhan ala-aste, no eläintarhan ala-astetta ei enää ole, mutta niinku, jos mä soittaisin nyt, en mä tiedä, Helsingin kaupungille, ja sanoisin, että hei, mä haluan kaikki asiakirjat mun ala-asteeseen liittyen, niin se olisi Helsingin kaupungin osastosihteeri, joka tarjosi mulle ne paperit, vaikka mä en ole ikinä nähnytkään sitä. Jeesus Kristus. Ja sitten lopettaa sen vitun paskan jauhamisen, eli ihan oikeasti. Tämä on laillisesti vedenpitävä asiakirja, ja teidän ei vittu tarvii enää kysellä tai uskoa sitä paskaa, mitä pitää. Mä olen faktani näyttänyt, mä olen puhunut, ja tästä asiasta ei enää keskustella. Onko se toi? Riko haukkuu Andy Pyroa. Andyn reaktio. Onko teillä nyt suositella mulle jotain tosi hyvää videota? Olisiko Rikon ikonisimmat hetket 1 vuosi sitten, olisiko tää hyvä video? Onko teillä jotain? Rikon parhaimmat TikTokit 4 vuotta sitten. Miten toi jäbä voi olla lapsiin sekaantua ja se näyttää 12-vuotiaalta itse? Olli, mene laatuklipit YouTube-kanavalle. Joo, no tässä kattelin just, nämä on laatuklipin näitä videoita, mitä mä tässä oon katsellut. Laatuklipit, onko se oikeasti vaan, onko tämä nyt se jävä? Ota vaikka se, toi nyt ei enää auta tässä kohtaa, kun mä menin jo pois. No mutta ehkä me otetaan nyt vaan sit se ikonisimmat hetket. Ei vittu, toi on pitkä. Mä
It's a Rico 187 again täällä tänään. Te saatana spedet, jotka pelaatte tätä vitun VV2-segmenttiä. Jos mun vielä kerrankin nää, kiitos. Että siellä on yksi tai enemmän LMGitä kämäämässä, spawn-trappäämässä tai muuta vastaan. Mä pannon, että mä reportaan teistä joka ikinä. Kato se asiakirjat, niin saat tietää, mitä se on tehnyt. Joo, joo, mä katon sen, mutta kun joku sanoi, että siellä ei ollut nyt hyvin laitettu kaikki, mitä se on tehnyt, joten mä ajattelin, että mun täytyy eka olla asian ekspertti. Joten me nyt katsotaan tätä ainakin hetki. Ok? Kissen homman teidän vitun IP ja suljen teidän netin vittu ikiajoin. Vitu pennut, opetelkaa pelaa vittu oikeilla aseilla. Ensinnäkin, maailmansodan aikana ei ollut light machine gunneja tai haulikoita. Mitä vittua jäbä sekoilee? Niin kuin koko ensimmäisen maailmansodan käänteen tekevin hetki oli konekiväärin levittyminen sotatantereelle. Ja koko sotatilan standardit oli rakennettu sen ympärille, että ei voida lahdata 500 ihmistä minuuttiin. Niin sitten tuli nimenomaan näitä aivan järjettömän verisiä hetkiä, kun tuolla kävelee joukot. Tässä menee juna ja kaksi tyyppiä, ja kun ne joukot kävelee tuossa, kun ne on marssimassa, niin ne kaksi tyyppiä tappaa se koko pataljoona, kun ne menee junalla ohi. Mitä jäbä sekoilee? Jos mä tiedän tän, niin kaikkea pitäisi tietää. Et vittu VV2. Onko tässä, mistä postailtiin Redditiin pari päivää sitten, aivan täysin mahdollista? Ja tekijät, tai siis koko kodin tekijät voi vittu ottaa itseensä niskasti ja poistaa vittu vielä nämä aseet, jotka ei ollut sodassa. Crossbrowni ei ollut sodassa. Mikä vittu siinä on, että pitää niin kuin laittaa jotain, siis se pitäisi olla realistinen peli. Se ei ole realismia nähnytkään. Jos olisi realistinen, tuossa ei olisi mitään crossbrowia, haulikoita tai vittu LMGitä. Olisi tankkien turretit, joo. Veneiden turretit, joo. Mutta kun ei, pitää lisätä jotain ylimääräistä paskaa, että saadaan vittu enemmän vittu kyrpiä pelaamaan. Ihan oikeasti vittu opetelkaa nyt tekis saatana niin kuin lukee historiaa uudestaan. Tankit ja turretit. En ole sota-alan ekspertti, mutta eikö turretti ole käynnä sama asia kuin konekivääri? Tai niinku se on konetuliase, joka on vitun raskas, joka ampuu vitun paljon vitun kovaa. Niinku, mä ymmärrän, että turretti ei ole sama asia. Tänä päivänä, nykyään kun on turretti, niin mä ajatellaan, että se on semmoinen juttu, mikä liimataan kattoon ja sit se ampuu sut, kun sä yrität hiiviskellä varjoissa nohi, koska siinä on infrapunakamera tai jotain. Mutta niin kuin back in the days, jos mä ajatellaan, että ekas maailmansodassa oli turrettei, eikö se ole validia ajatella, että ne on ollut vaan konekivääreitä? Ai, okei. Okay. Mutta ei siinä mitään. Sitten voitte tulla vittu itkeä sen jälkeen, kun te olette oppinut, mitä historia on. Olli ei muuten ikinä käytä sanaa kyrpä. No ei pidä paikkansa. Kyllä mä välillä käytän, mutta aika vähän. Et kuka vittu oli oikeassa, kuka väärässä. Niin, ja myös Ubisoftit sen verran. Vittu opetelkaa saatana korjaa ja tekee niitä pelejä paremmin vittu. Te ette korjaa yhtään vittu mitään. Ainoa mitä teette, että lisäätte jonkun asian, että se näyttää korjatu. Te teette ihan kuka vaan, joka tekee pelejä. Tehkää se oikein. Lukekaa esimerkiksi, jos te teette sotapelin. Lukekaa historian läpi ennen kuin rupeatte lisää sinne mitä vittu paskahousuaseita. Tehkää vittu päivitys, poistakaa ne vittu haulikot siitä saatana kodista ja ne vittu LMG:t, jos oli vittu niinku ymmärrätte sitä, että niinku te pilat. Mun kinda on semmonen fiilis, että haulikkoi kyllä on ollut jo silloin, mut niinku toki mä en tiedä mistään mitään oikeesti. Te vittu koko kodin. Tollaan, että lisätte sinne jotain vittu. Tää on just semmonen ihminen, joka kerta kun se menee käymään kaupassa ostamassa vähän kahvin maitoa. Niin se miettii, että pitäisikö mun ampua kaikki tosi jonossa olevat. Ja niin kuin tähän mennessä se on vaan ampunut vielä ketään. Paskaa. Hyvää päivää vittu. Menkää nyt saatana kouluun takaisin. Vittu, me vaan kustaa tää peli vittu sen takia, että tää vittu nunu on tollanen vittu paska saatana, joka ei osaa vittu pelaa. Hän sanoi, että tää vittu MK on. Tää laittaa kontekstiin sen, kun mä sanon välillä GTA-ta pelatessa vittu.
DG5 Pro Animal vahingoitti tiimitoveriaan. Vitu rys, ne koodit vittuun tai etin sut ja tapan sut, vittu. Viiln sun pallis auki vitu prr. Mikä on prr? Sori, mut mä en voi ottaa tätä musiikkia. What I want to do? And I start made nightcore. The reason why I tell who I am because my friends ask. Friends and friends. Don't tähän friends on ihan kuin minä CS. You need to tell him, you need to tell him. Now I tell it. But see you on the next video. Adios. Noi vie aina aikaa. Ku pitää säätää ja muokata ja kaikki tollatteet. Kaikkien noiden tekemiseen meni yhteensä about 4 päivää. Onko based vai tosi based, kun laitoin Olli streamit mun päiväohjelmaa? Ihan vitu based. You serious? No mutta nyt on tapahtunut jotain aivan kauheata. Kuule, oltiin tossa poikkeakaan baarissa ja ei jumalauta, oltiin niin saipässä, että ei tuu mitään muistikuvaa eilisestä. Vieläkin vähän juuri päällä. No mutta Uudo, eihän tässä mitään. Ollaan kaikki oltu niin sakasin, että kuules, sullakin puuttuu näköjään hausut. Ei joo, ei kyllä. Ai, ei, missä mun hausut on? Get the fucking mess on yes, opetelkaa tekemään niitä vitun pelejänne oikein. Älkää vittu kusettako, joo. Me pätsätään joku bugit, te vaan lisäätte asian sen päälle, että se näyttää vätsätyltä. Ensinnäkin, te ette vittu osaa tehdä pelejä. Toisekseen, te ette vittu osaa edes saatana vätsätä. Joten menkää vittu kouluun. Menkää vittu kouluun ja opetelkaa tekemään ne pelit. Ihan oikeasti. Alkaa aika vittusti vituttaa toi, että vaan vittu pelleille, että te olette vaan vittu rahaperä. Jumalauta kakkarat, opetelkaa tekemään ne pelit oikein. Kyllä teitäkin vituttaisi, jos niinku teillä koko ajan niin pelaatte, yritätte saatana ampua näitä huoria päähän ja kukaan niistä ei vittu ota hittiä edes. Ihan oikeasti, vaikka osut saatana ihan selvästi. Korjatkaa teidän vitun paska. Pääseekö karna? Taas Opperosko olisi e-sports-urheilija. mut sinänsä fiilaan. Joka kerta kun mun auto spinnaa keskellä mutkaa, kun mä ajan huolimattomasti kanttarille, niin toi on 100% se, mitä mä sanon Mintulle. Mutta okei, Riko 187 asiakirjat. Moi, mä oon Biggie Smoke. Ja tänään mä kerron teille kaiken, mitä mä tiedän. Rikon. Etkä oo, kun sä oot Riko part 2. Sähän oot ihan saman näköinen. Mä kerron vähän sen lapsuudesta. Siitä, mitä sä oot tehnyt vuosien varrella. Ja miksi oon ollut vankilassa. Ja mä sain myös käsiini nämä asiakirjat siitä, miksi oon ollut vankilassa. Ja mä lukasen tänään, tai no, näytän teille tänään, että minkälaista tekstiä siellä on. Rikohan on ollut patolla. Oliko se sun GTA-pelimateriaalia, mitä laitoit siihen sun IG-riiliin? Mm-hmm, kyllä. Ai niin, tosiaan niille, jotka ei vielä tiedä. TikTokissa on kolmeosainen tunteellinen fasisti väittelyn tiivistelmä. 3 osaa siellä. Ja IG:ssä on 1. Mä latasin 3, mutta 1 niistä oli sama kuin toinen, joten mä poistin 2 ja mä lataan nyt 1 kerrallaan sinne tässä parin päivän aikana. Ja sit mä lataan ne jälleen kerran YouTubeen myöhemmin. Ok. Mä nyt vähän testailen, niin kuin, et mihin kaikkeen mun muut somet taipuu sisällön suhteen. Mä vähän testailen, joten... Ei muuta kuin sinne. Pelkästään jos haluaa katsoa vitun hyvää kilvanajoa, niin kannattaa katsoa ne myös, koska siinä tosiaan on vitun hyvää kilvanajoa myös. Loginen valehteli aina. Siitä asti, kun se on hengannut Kontulassa. Tai mä tutustuin siihen Kontulassa silloin, kun mä olin 14-15. Totta kai se on kontulalainen. Se oli täysin samanlainen kuin, niin kuin nykyään. Ja se sai siellä tosi paljon heittiä ja sitten vähän mukiloitiin menemään siellä ja sen takia se joutui lähtemään sitten pois Kontulasta ja lopetti hengaamisen siellä. Ja se alkoi hengailemaan sitten stadissa uusnatsien ja nistien kanssa. Based. Ja mitä mä ymmärsin näiltä nistieltä ja uusnatsieltä, niin ne vähän katsoi vinoon myös Rikoa. En tiedä siitä sen enempää. Mutta Rikohan alkoi tekemään 2017 Periskopeen livejä.
ja siellä se valehteli kamapäissään ja kertoi kuinka kova jätkä se on sun muuta. Natuklippien kanavalta näkyy niitä periskopehäröilyjä, kannattaa katsoa, se on ihan huvittavia. No, Riko löysi sitten peliskeinen tämän periskopen jälkeen ja alkoi katselemaan Twitch-striimaajia. Ja se alkoi ihannoimaan näitä Twitch-striimaajia tosi paljon, se halusi tulla semmoiseksi. Niin, se alkoi tekemään... Jääpä halusi tulla. Hetkinen, tuossa olisi somekissa haastattelu. 10 tuntia sitten, pitäisikö meidän katsoa toi? Toi oli se Jusun. Pitäisikö meidän katsoa toi, koska se tarkoittaa sitä, että mun ei tarvi miettiä, että mä haluaisin jutella sen kanssa, koska Jusu on jutellut sen kanssa. Paljon livejä siitä, kun se pelailee. Ja luonnollisesti se valehteli siellä tosi. Katoin, että varmaan vitutti, kun se yksi ajoi sut sivuun silleen, että sun auto kääntyi. Joo, se vituttaa aina, kun itse yrittää ajaa mahdollisimman nätisti ja reilusti. Se vituttaa aina välillä, että sit serverit on tänne vittupäitä, mutta niinku sen asian kanssa vaan joutuu elää. Tosi paljon kaikkea. Mistä sitten se alettiin tuntemaan pikkuhiljalleen, että se valehteli kaikesta, niin naurettavista asioista, mistä ei tosiaan tarvisi valehdella, mutta se valehteli silti. Ja näihin samoihin aikoihin sillä oli tosi nuoria katsojia ja tosi nuoria pelikavereita, kelle se sitten huuteli jos jonkunmoista pitun sontaa, jotain, että mä panen sua perseeseen ja kaikkea tuommoista. Niitä näkyy sen laatuklipin videolla. Suosittelen katsomaan oikeasti. Saatte vähän semmoista ideaa, jos et tiedä, kuka Riko 97 on. Niin... Onko juontajalla ajokortti tai auto? Ei ole. Saat idea, minkälainen kaifari on kyseessä. Ai niin, ja myös tietenkin Riko sanoi, että joka ikinen sen perheenjäsen tai joku tommonen on iso nimi. Tai omistaa jonkun yrityksen. Esimerkiksi Vaari oli jossain vaiheessa niin Atlanta Falconsin omistaja, sen amerikkalaisjalkapallojoukkueen omistaja. Ja semmoista se selitti sitten enemmän. No, näinä aikoina, kun tämä Riko alkoi poppaamaan kaikkialle näiden valehteluiden takia ja sun muiden takia, niin laatuklippi alkoi tekemään videoita sitten tietenkin Rikosta. Ja se alkoi pikkuhiljalleen saamaan mainettaan. Ja esimerkiksi siinä alkuaikoina se kertoo, että se on ensessä siinä urheiluorganisaatiossa. Ja Andy Pyron korviin kantautui tämä, ja Andy Pyro kävi katsoa, minkä tyyppinen jantteri on kyseessä. Ja se konfirmi... Tiedättekö te, sit kun mä joskus hankin sen pöytäkoneen striimaamista varten, niin te voitte uskoa, että joka ainoa kerta, kun me katsotaan jotain videota, missä joku puhuu, niin mä pelaan GTA. Mä oon tällä hetkellä niin vitun kyllästynyt. Voisin pelata GTA tai kuunnella samaa aikaa mieluummin, kun vaan istuu kuuntelemassa. Joku päivä, uskokaa pois, joku päivä mulla on jotain muuta kuin läppäri käytössä. Se on ihan oikeasti mun tavoite. Mut niinku pöytäkoneet. Mä en tiedä pöytäkoneista yhtään mitään muuta kuin, että semmoisen pitäisi olla hyvä. Ja niinku mä haluaisin oikeasti hyvän. Mä myös haluaisin, että se olisi hyvä. Että mä en upgradea ennen kuin tulee semmoinen hetki, että mä tiedän, että tää on hyvä. Ja mulla on varaa siihen. Koska kaikille, että Riko ei ole ollut ensessä. Ja se vähän on kattonut sen Andy Trigger warning. Siinä. Ja... Tässä videossa puhutaan lapsen raiskauksesta. Nice. Kiitos hamsteriina. Olkaa tietoisia. Sanoin, että tämähän on patologinen valehtelija. Niillä alkoi joku biifi siinä silloin, ja jossain vaiheessa Andy Pyro sitten vastasi kanssa, että toivottavasti valkotakkiset hoitaa. Ja mä toivon kanssa, että valkotakkiset hoitaa. Striimaaja Kungi kuuli tästä Rikosta ja vähän alkoi katselemaan se sisältöä ja striimejä ja YouTube-videoita Rikosta itsestään. Ja Kungi naurahti ja sanoi ääneen, että tämähän on pakko olla Ylen tuottama kummelihahmo. Mikä sitten loppupeleissä meidän Rikon katsojien kesken, niin siitä tuli iso meemi. Ja sitä alettiin käyttämään kaikkialla, että... kummelihahmo. Ja Riko ei luonnollisesti tykännyt tästä. Mutta jossain vaiheessa se sitten alkoi tekemään kummelihahmo nimellä Twitchiä ja mitä kaikkea tuommoista, mutta se sai bännit. Ja Riko on Twitchistä monesti bännätty ihminen. Se on sen takia, koska se on siellä n-pomittanut sun muuta. Ja... Olli mua paskattaa. Ei helvetti, pitäisikö käydä vaan paskalla, Olli? En suosittele paskalla käymistä. Laita mieluummin tulppa perseeseen. Bännien kierrosta sun muuta. Sen takia se tekee tälläkin hetkellä sillä Aito Krisu nimellä sieltä Twitchissä striimejä ja yrittää minä en ole Riko tyyppisesti. Sen takia se valehteli, että siinä YouTube Rikokast kolmosessa, että jos on mun kaveri, se Aito Krisu tyyppisesti. Ihan vaan sen takia, ettei saa bännejä. Siis sitten tästä menee hetki aikaa taas, kun oli tapahtunut nämä Andy Pyrot ja Kungit sun muut. Ja sitten yhtäkkiä Riko kertoo, että mä joudun vankilaan.
kaikki levaistuvat. Ja yhtäkkiä poppaa Ilta-Sanomien lööppi. Samoihin aikoihin, samat... 13 vuotta raskauksesta syytetty mies mielellä tutkimukseen, selitti oikeudessa salajuonasta. Okei, okay, nice. Päivämäärät, samat, kaikki oli sama, kaikki niin, niin fittas siihen rikoon kuin olla ja voi. Fitta. Ja kaikki on kyseenalaista, että hei, miksi sä joudut linnaan? Ja eka rikoja oli sille, että en mä kerro teille, että se on salaistietoa, vittu, älä supo muuten hakkaa, mutta jos mä kerron ja niin edespäin. Mutta sitten jossain vaiheessa, kun alettiin vähän painostamaan sitä, että mistä sä joudut vankilaan, niin se sitten kertoi, että joo, puukotuksesta. Ja se väitti tätä paskaa ihan vitun kauan, että puukotuksesta. Ja sitten kaikki vähän niin kuin unohti tämän lööpin periaatteessa. Kaikki vaan niin kuin, se vähän niin kuin jäi märehtimään sinne. Sitten Rikko pääsi linnasta, kertoi kaikille, että joo, puukotuksesta oli linnassa ja ai että, ja vittu mä kova jätkä. Luonnollisesti ketään hän ei uskonut näitä hommia. Siinä vaiheessa mä aika lailla hyppäsin mukaan tekemään sen kanssa kontenttia. Vaikka mä tiedostin näistä syytöksistä, mitä sitä syytetään, olin itse kanssa vähän semmoinen, että mä haluaisin tietää, mikä on totuus. Ja se oli yksi niistä syistä, miksi mä aloin tekemään sen kanssa sitten kontenttia ja olin moderaattorina ja parhaana kaverina ihan vaan sen takia, koska mä halusin tietää, pitääkö tämä paikkaansa. Ja sitten näinä aikoina niin Riko pelasi paljon lapsien kanssa. Okei. Mä en tiedä, onko se sanonut se jossain kohtaa vai ei, mutta mulle tuli taivaan täysin uutena tietona, että se on ollut Rikonkaan tekemisissä Rikon someaikakautena. Mä ymmärsin, että on ollut lapsuudessa tuttuja tai nuoruudessa tai jotain. Mutta okei, luottomoderaattori, kaveri. Okei, nythän tästä tulikin mehukasta. Ja vammaisten kanssa, siis kehitysvammaisten kanssa. Ja me ihmeteltiin, että miksi. Ja me loppupeleissä alettiin tajumaan vähän sitä, että nämä on helppoja kohteita Rikolle. Nämä on tosi helppoja kohteita. Et varmaan sen takia. Ja me alettiin vähän niin kuin pelastamaan näitä nuoria ja kehitysvammaisia. Jotkut taas oli silleen, että ne usko kaikkea, mitä Riko sanoo. Ja ne oli päässyt, Riko oli vähän niin kuin päässyt niiden pään sisään, valitettavasti. Ja jotkut taas niin tajus, kun me kerrottiin, että Riko on oikeasti paha jätkä. Ja ei ole fiksu jätkä niin kuin kokonaisuudessaan, että vitu idiootti. Me alettiin kuulla sitten vähän näiltä junnuilta, ketä me oltiin pelastettu, että minkälaisia viestejä Riko oli laittanut näille. Ja siellä oli lirkuttelua ja kaiken näköistä. Ja jossain vaiheessa oli ollut jonkun alaikäisenkin kanssa yhdessä. Ja iskuryhmä. Mitä te olette oikein ollut tekemässä? Se oli pyytänyt näkemään, Riko siis näitä alaikäisiä. Oli pyytänyt näkemään ja lirkutellut menemään ja vähän puhunut erottisesti niiden kanssa. Me ei valitettavasti voi näyttää niitä yksityisviestejä, koska mä oon niin vitu huono editoimaan. Ja vielä sen takia, koska mä yritän pitää salassa ne sen uhrit, koska just siksi. Mutta tämä jäpä tekee iskuryhmän työtä omalla naamalla paremmin ja vastuullisemmin. Jäpä on yhden miehen iskuryhmä. Ainoa ero on, että se tekee tämän niin kuin sille niin kuin se pitäisi tehdä. Jääpä, mitä vittu? Okei, jatketaan. Niistä näkyy se, että sä oli halunnut kosketella niitä ja kaikkea tuommoista, ja sitten me saatiin vielä kuulla näiltä lapsilta, että jotkut niistä oli mennyt näkemään Rikoa, ja Riko oli läppinyt niitä menemään sitten siellä, kun oli ollut näkemässä. Hyi vittu. Näistä, mitä tapahtui sitten, nämä lasten koskemishommat ja noin tuommoiset noi lirkuttelut lapsille, niin me alettiin vähän miettimään, että hetkonen, se Iltalehden lööppi. Voisiko se olla oikeasti Riko? Moni oli silleen, että ei vittu voi vaan olla. Mua vähän satuttaa, kun ihmiset käyttää sanaa lööppi väärin, mutta se on kansakielisesti hyväksyttyä. Mä vaan oon tällainen ihminen, jota satuttaa kaikki epäselvä määrittely. Moni oli silleen, että kaikki täsmää. Tässä vaiheessa yksi vitun kova jätkä tilasi käräjäoikeuksilta sitten asiakirjoja tähän asiaan liittyen, ja voi vittu, ne kaksi viikkoa oli yhtä helvettiä odottaa tätä. Me saatiin loppupeleissä ne käsiimme, ne pöytäkirjat, ja vittu, meiltä kaikki tippui leukalattiaan. Siis hyi vittu, mitä tekstiä sieltä löytyy. Mä näytän tässä nopeasti, mitä tekstiä sieltä tuli. Mitä tarkoittaa lööppi? Lööppi tarkoittaa, ei, se ei tarkoita uutista. Lööppi tarkoittaa käytännössä mainosjulistetta uutisesta.
Me kansankielisesti monesti ajatellaan, että joku on lööppi myös silloin, kun se on vaan joku kiinnostava, erityinen uutinen. Kuten vaikka toi nyt saattaisi olla, me voidaan olla sille, oo lööppi, mutta oikeasti ei. Lööppi on niinku käytännössä vaan juliste. Tiedättekö te niinku iltalehteen ja iltasanomia, kun niitä myydään kaupassa? Ja sitten siinä on se pahvi, jossa on iltalehden jutut. Se on lööppi. Se, joka vaan kertoo, mitä lehdestä nämä on. Se on lööppi. Sieltä on blurattu pois näiden ihmisten. Entä jöötti? Just tulin semmoiselta. Nimiä, kun meidän Rikardin. Laittakaa pausille ihmisessä, jos te haluatte nähdä. Tai lukea tämän. Totta kai me halutaan. Me rakastetaan lukemista. Tämä on nyt törkeä raiskauskuvaus. Laittakaa silmät ja korvat kiinni, jos ohistaa. Syyttää rangaistusvaatimukset. Törkeä raiskaus. 15.3.2019 Hyvinkää. Seppälä on pakottanut 13-vuotiaan sukupuoliyhteyteen kanssaan käyttämällä henkilöä kohdistuvaa väkivaltaa uhkaamalla käyttää sellaista väkivaltaa. Olipas huonoa suomea. Seppälä on tarjonnut olutta asunnossaan käymässä olleelle ja alkanut koskettelemaan rintojen ja takapuolen alueelta vaatteiden päältä sekä suudellut tätä, jolloin tämä on päättänyt lähteä pois asunnosta. Tämän muksun yrittäessä poistua asunnosta Seppälä on joko nostanut tai vetänyt tämän muksun sängylle, minkä jälkeen hän on riisunut tämän housut. Seppälä on tämän jälkeen mentyä makaamaan sängyssä selälleen olleen muksun päälle ja pitää kyynärvarttaan poikittain tämän kaulan päällä, jolloin muksun on ollut vaikeaa hengittää. Ollut vaginaalisessa sukupuoliyhteydessä muksun kanssa tunkeutumalla sukupuolielimellään tämän emättimeen. Teon aikana muksu on sanallisesti kieltänyt Seppälää ja pyytänyt tätä lopettamaan. On myös huutanut apua, jolloin Seppälä on painanut kätensä muksun suulle. Seppälä on teon aikana uhannut tappaa muksun, mikäli tämä kertoo asiasta, sekä uhannut voimansa tainnuttaa halutessaan muksun pitäessään kyynärvarttaan tämän kaulalla. Muksu on fyysisesti vastustanut tekoa työntämällä jaloillaan Seppälää kauemmaksi, jolloin hän on onnistunut pääsemään pois tämän alta ja juosten poistunut asunnosta pukematta päälleen housuja ja kenkiä. Muksu on asunnosta poistuttuaan piiloutunut lähistöllä olevan lumikasan taakse. Raiskausta on pidettävä törkeänä, koska teon kohteena on ollut 18 vuotta nuorempi lapsi. Kyllä, 13-vuotias. On nuorempi kuin 18. Teko on pidettävä myös kokonaisuuteen arvostellen törkeänä, ottaen muun ohella huomioon alkoholin tarjoaminen asianomistajalle, sukupuoliyhteyden suojaamattomuus ja asianomistajan nuori ikä. Joo, mä kans sanoisin, että no ymmärrän, että seksuaalirikoslainsäädännön uudistus on mennyt tässä kohtaa vielä läpi, mutta väkivallan käyttäminen, niin kuin fyysinen väkivalta kanssa niin kuin pelkän raiskauksen lisäksi on mun mielestä jo semmoinen, että tänä päivänä se todennäköisesti olisi ihan vaan sen takia jo. En tiedä, miten se tuomittaisi, mutta niin kuin voisi olla pelkästään sen takia törkeä raiskaus. Ei välttämättä olisi edes tänä päivänä. Mut niinku, no bueno. Tuomion perustelut, kohta 1. Käräoikeus on 1.7.2020 antamassa välituomiossa lausumillaan perusteella katsoa selvitetyksi, että Seppälä on menetellyt syytteen yksi kohdassa kuvatulla rangaistavaksi säädetyllä tavalla. Erityistä syytä arvioida asiaa toisin mielialatutkimuksen jälkeen ei ole ilmennyt. Kysymys on vielä siitä, miten Seppälän menettely on oikeudellisesti arvioitava. Rikoslain 20. luvun ensimmäisen ja toisen momentin mukaan raiskauksesta tuomitaan muun ohessa se, joka pakottaa toisen sukupuoliyhteyteen käyttämällä henkilöön kohdistuvaa väkivaltaa tai uhkaamalla käyttää sellaista väkivaltaa. Saman luvun toisen ja ensimmäisen momentin toisen artiklan ensimmäisen momentin mukaan raiskausta pidettävä törkeänä muun muassa silloin, jos kohteena on 18 vuotta nuorempi lapsi ja raiskaus on myös kokonaisuuteen arvostellen törkeä. Seppälän viaksi on välituomiossa luettu, että jos hän oli pakottanut muksun vaginaalisen sukupuoliyhteyteen kanssaan käyttämällä henkilöä kohdistuvaa väkivaltaa ja uhkaamalla käyttää sellaista väkivaltaa, Seppälän menettely täyttää sitten rikoslain 20. luvun ensimmäisen artiklan ensimmäisen momentissa tarkoitettu raiskauksen tunnusmerkistön. Syytteessä on vedottu raiskauksen ankaroittamisperusteena siihen, että teon kohteena on ollut 18 vuotta nuorempi lapsi,
Muksu on ollut tapahtuma-aikaan 13-vuotias. Seppelän viaksi on käräjäoikeuden välitoimessa luettu tahallisuus myös sen suhteen, että hänen tekonsa oli kohdistunut alle 18-vuotiaisen lapseen. Seppelän menettely täyttää siitä rikoslain 20. luvun toisen artiklan ensimmäisen momentin kolmen kohdan mukaisen raskauksen ankaroittamisperusteen. Seppelän tekoa kokonaisuuttaan arvioidessa käräjäoikeus toteaa, että teossa käytetty väkivalta on ollut kaulan päältä puristamista koskevalta osin potentiaalisesti hyvin vaarallista. Samanaikaisesti esitetyt tappoja ja tainnuttamisuhkaukset ovat olleet vakavia omien aiheuttamaan asianomistajansa erityistä pelkoa ja kärsimystä, huomioon ottaen myös se, etteivät Muksu ja Seppälä laajemmin tunteneet toisiaan. Kun otetaan lisäksi huomioon Muksun nuori ikä ja se, että hän on ollut tapahtuma-aikaan Seppälän sallittua Muksun nautta hänen oluitaan, Seppälän syyksi luettua rikosta voidaan pitää myös kokonaisuuteen arvostellen törkeänä. Siltä osin, kun syyttää vedot rikoksen kokonaisarvioinnin osalta siihen, että kysymys on ollut soimattomassa sukupuoliyhteydestä, käräjäoikeus toteaa, että Muksu on esitutkinnassa kuultaessa todennut, ettei hän ole varma siitä, oliko Seppälä käyttänyt teon aikana kondoomia. Kun asiasta ei ollut saatavissa muutakaan selvitystä, käräjäoikeus katsoo asiassa jääneen luotettavasti selvittämättä, että kysymys olisi ollut suojaamattomasta sukupuoliyhteydestä. Syyksi lukeminen Seppälän katsotaan hänen syykseen edellä luetulla menettelyllä syyllistyneen törkeään raiskaukseen. Seppälän syyntakeisuus teon ajankohtana laustaan jäljempänä erikseen. Syyksi luetut rikokset. Törkeä raiskaus, törkeä lapsen seksuaalinen hyväksikäyttö. Rangaistusseuraamukset, yhteinen rangaistus, syyksi luetut rikokset, 1-2, 4 vuotta, 6 kuukautta vankeutta. Seppälä velvoita suorittamaan Muksulle korvaukseksi kärsimyksestä 8 tonnia. Vittu, 13-vuotiaana 8 tonnia on paljon, mutta 13-vuotiaana väkivaltaisesti raskatuksi tuleminen on tosi perseestä kanssa, joten sanoisin, että 2 tonnia ei silti riitä. Mikä on määrä, joka riittää? Sellaista määrää ei ole. Psyykkisen tilan häiriintymisenä ilmenneestä tilapäistä haitasta 7 tonnia. Kato lisää. Nice. Kivusta ja särrystä 300. Ihanaa. 3 hunttia siitä. Eli yhteensä 15 300 euroa. Ei paha. Toivottavasti maksoit verot näistä tuloista. Tämä on just sitä settiä. Jos tämä Muksu olisi 5 vuotta vanhempi, eli 18-vuotias, niin meillä olisi kaiken maailman penat sanomassa, että tämä Muksu vaan halusi helppoa rahaa ja nyt esittää, että se on raiskattu. Just saying. Tämä on se, mitä tapahtuu. Tämä on se, mitä nuorille naisille ja miksei myös vanhemmille naisille ja tytöille tapahtuu jatkuvasti. Nämä, mitä me tässä luetaan, tai ollaan luettu. Tämä on se, mitä niitä tapahtuu koko ajan ja sitten niitä syytetään siitä, että ne vaan haluaa helppoa rahaa. Ja niin kuin nämä korvaukset on poikkeuksellisen isoja, koska tämä Muksu on ollut Muksu. Tiedättekö te? Tämä ratkaisu saa hakea muutosta valittamalla hovioikeuteen tai ennakkopäätösvalituksella korkeimmalta oikeudelta. Vastaa Riku Kristian Seppälän määräässä hyväksytysti ilmoittanut tyytymättömyyttä koko tuomioon. All right. Epäilemättä. Siis hyi vittu mitä tekstiä oikeasti. No joo, siis vähän näästi. Ja mua hävettää omalla tavallaan, että mä oon silti tehnyt sen kanssa 2 videota ja yrittänyt saada. Tämä kyseinen Riku oli tänään keitellyt jonkun oman todistuksen, ettei tuo tuomio ole totta. Oli kyllä niin sakea tekstiä, että epäilystä onko totta vai ei, plus oikeudenkäyntikulut kanssa. No. Sitä oppaamaan. Tietenkin mä oon ollut tässä niin kuin, vähän niin kuin kaksoisagenttina, että mä yritän saada siitä iloa irti niin sanotusti. Ja myös se, että se saataisiin trollattua pois internetissä kokonaan. Ja Mistä mä sen Rikon löydän? Mä haluan nähdä Rikon vastauksen. Aattelin sitten taas sitä, että me saataisiin niin paljon katsojia Rikolle, niin se tuisi lisää vihaa sille sun muuta. Ja sen takia mä tein näitä videoita sitten taas Rikon kanssa. Mutta sit mä tajusin loppupeleissä, että se ei ole hyvä idea. Että se tuo, totta kai se tuo lisää paskaa sen niskaan, mutta se saattaa tuoda sen kaltaisiaan, mitä nyt on käynyt. Tää Aito Ande ja Aito Erkki, kenen kanssa se pelaa, niin vissiin striimaaminen on tuonut kaltaisiaan mukaan.
ja mahdollisia uhreja, mitä me ei todellakaan haluta niin kuin rikon käsiin. Se, niin kuin, sen takia mä ajattelin, että mä pistän välit poikki ja pistän läskiksi tämän koko homman. Mä vien mun myymät akkontit siltä ja mä teen sen elämästä helvettiä. Ihan vaan sen takia, koska tommonen ei ansaitse mitään hyvää sen elämään ja mä haluan vittua sen internetistä. Ja mä oikeesti pahoittelen sitä, että vaikka mä tiesin nää jutut, niin mä oon silti tehnyt sen kanssa kontenttia ja sun muuten. Mä itse pahoittelen sitä syvästi, että mä oon yrittänyt hommaa sille klauttia ja ollut vähän sokea tietyllä tavallaan tästä asiasta. Mä en toivon. That's all good, man. Me aina välillä, kun tulee anteeksipyyntöjä vastaan somessa, katsellaan niitä aika paljon itse asiassa, etenkin snappiorpäivien takia. Tämä on niin sanottu hyvä anteeksipyyntö. Myönnän mokani. Jotain semmoista, niin kuin hänellä on ollut hyvä tarkoitus kaiketi. Jos mä nyt luotan kaikkeen, mitä sanon, niin sillä on ollut hyvä tarkoitus. Onko se ollut vähän moraalitonta? Ehkä. Mutta niin kuin, it is what it is. Häntä harmittaa se, että hän on ollut osallisena. Niin kuin pelkästään toi, olen ollut vähän sokea. Erittäin hyvää itsereflektiota. It's all good, my guy. Toivon, että Riko saa paljon paskaa tästä asiasta. Nyt kun mä julkaisin tänne. Mä tuun saamaan paskaa varmasti tästä, kun mä julkaisin näitä asiakirjoista pätkän, mutta... Älä huoli, ystäväni. Me jaetaan se paska yhdessä. Älä sinä pelkää. Kyllä me tästä vielä sopiva paskamyrsky tehdään. I don't fucking care. Ihan vaan sen takia, koska mä haluan, että oikeus tapahtuu. Hyvin vittu, Riko. Okei. Somekissa haastattelu kiinnostaisi mä kinda kans, mutta niinku se on enemmän semmonen... Mistä mä löydän nyt sen Rikon vastauksen jäbikset? Koska niinku, mähän olen vastuuton, jos mä en anna Rikon puolustautua. Kikissä oli klippi GG... SF4 tal, okei. Okay. Kik GGSF4 tal. Klippi, no niin, faktat tiski, let's go. Aloita katselu. Me tarvitaan tähän äänet. Mä olen vapaalta valse jutuista. Noniin, tässä on virallinen asiakirja, minkä mä oon tilannut. Tämä on kirjallisesti virallinen asiakirja mun jutuista, minkä mä oon... Christian ja nimi piilotettu. Helsingin vankila, vapauttamispäätös 1.1.2021. Christian Kalevi Suutari, sinut tullaan vapauttamaan 1.5.2021 vankeuden hoitolain nojalla päätökseen, ei voi hakea muutosta. Okei, ihan pikainen juttu. Vankeuden hoitolaki. Vankeuslaki. Vankeuslaki, katsotaas tuosta. Vankeuslaki, katsotaas vielä tuolta. Vankeuden täytäntöönpanon tavoite. Joo. Vankeuden täytäntöönpanosta vastaa rikosseuraamuslaitos terveydenhuollon järjestämistä vastaa vankeen terveydenhuollon yksiköstä annetussa laissa. Tarkoitettu terveyden hyvinvoinnin laitoksen alainen vankiterveydenhuollon yksikkö. Joo. Sitä mä vähän mietinkin, että ei kuulostaa oikeasti viralliselta vankeudenhoitolaki. En ole sellaisesta koskaan kuullut, joten se vaikuttaa vähän kummalliselta. No. Kiinniotto välipäivämäärä. En mä sitä sano, etteikö näissä voisi olla kirjoitusvirheitä. Totta kai se on aina mahdollista, mutta se on aika harvinaista asiakirjoissa.
näitä kun kirjoittaa, tiedättekö te, ammattilaiset. Kiinniotto, välipäivämäärä 1.5.2019, vapautumusen ajankohta 1.5. tuplaväli. Christian on ollut vapaalta vastaamassa, mitä vittua, törkeään pahoinpitely. Väli, kappalejako syytteeseen, josta ainoastaan muunnettua aikaa on 3 kuukautta. Väli Christianin tulee suorittaa loput vankeusajasta valvotusti avovankilasta. Kielioppivirhe. Väli. Valvontapannan laittamisväli päivämäärä 7.6.2021 kautta vapautumisen ajankohta 1.4.22. Mä en sano, etteikö asiakirjas voisi olla näin huonoa kieltä. Mä en sano niin, totta kai se on mahdollista. Vankeudenhoitolaki. En ole kuullut ikinä. Googlaamalla en löytänyt vankeudenhoitolakia myöskään. Päätökseen ei voi hakea muutosta. Vankeudenhoitolain nojalla. Katsotaan vankeuslaki. Vankeusrangaistuksen täytäntöönpanon ryhtyminen, etsintäkuuluttaminen, lykkääminen, lykkäyksen peruuttaminen, sakon maksaminen vankilassa, rangaistusajan laskeminen, olisiko täällä jossain, sijoittaminen vankilassa, päätösvalta, osaston päiväjärjestys, varmuus, osastolle sijoittamisen kesto. Siirtäminen vankilasta toiseen. Siirtäminen suljetusta vankilasta avolaitokseen. Vanki voidaan rangaistuksen pituudesta riippumatta 4. luvun 8 artiklaa noudattaa siirtää suljetusta vankilasta avolaitokseen määräyksestä rangaistuksen jäljellä olevaa osaa suorittamaan. Jos 1. avolaitoksen siirtäminen edistää rangaistusajan suunnitelman toteutumista, vanki soveltuu avolaitoksessa järjestettävään tai muun avolaitoksen hyväksymään toimintaan. Voidaan pitää todennäköisesti, että vanki noudattaa avolaitoksen järjestystä ja syyllisti rikokseen eikä poistu avolaitoksesta luvatta. Vanki sitoutuu olemaan käyttämättä päihtäviä aineita, bla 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 bla. Okei, täällä ei ole mitään mainintaa nyt luvan hakemisesta. Mä nyt yritän, niin kuin, täällä ei välttämättä ole mitään merkitystä, mitä mä tässä luen, koska tämä mitä täällä on, Ei ole nyt millään tapaa ristiriidassa sen kanssa, mitä me äsken nähtiin. Tämä ei liittynyt siihen millään tapaa. Mä vaan nyt yritän olla mahdollisimman perusteellinen sen takia, koska me kuitenkin puhutaan vakavista syytöksistä. Mä en halua ilman minkäänlaista perehtymistä lähteä syyttelemään ihmistä niin kuin vakavimmista mahdollisista rikoksista. Esimerkiksi mulla ei ole mitään taetta siitä, että nämä rikon jutut on 100% paikkansa pitäviä. Ei riko, vaan kuka vittu se, joka nyt tekin ton rikovideon. Se jäbä, se nelisilmä, jolta katsottiin toi video. Mulla ei ole mitään taetta siitä, että sen toi juttu on paikkansa pitävä. Mä toivon, että se ei vaan jakelisi muuten vaan. Nelisilmä ystäväni, laita mulle IG:ssä viestiä, mikäli näet tämän. Mä haluan kysyä pari kysymystä. Ja jos chatti haluaa auttaa minua, niin te voitte mennä ilmoittamaan hänelle, että mä haluaisin vaihtaa muutaman sanan ihan yksityisesti, ei muuten vaan, ei tässä nyt avoimesti, ehkä joskus, mutta niin kuin ennen kaikkea yksityisesti vaihtaa muutaman sanan, ja mä sanon tämän teille sen takia, koska mä en todennäköisesti itse muista laittaa sille viestiin, joten jos haluatte että jos haluatte auttaa minua, niin voitte sanoa hänelle, että mua kiinnostaisi vaihtaa muutama sana. Mutta niin tosiaan, nämä on vakavia syytöksiä, sen takia mä nyt haluan varmistua kaikesta mahdollisimman paljon. Niin kun jos mä spekuloin tämmöisiä asioita, niin mä haluan, että mulla on mahdollisimman paljon, nyt niin kun vaan syytä epäillä, jos semmoista on mahdollista saada. Vangin siirtäminen toiseen vankilaan. Jos vankilassa pitämisen varmuus, vankilan järjestelmä. Okei. Vangin siirtäminen lyöksäyksi toiseksi, vain siirrosta ilmoittaminen. Vangille on ilmoitettava viipymättä, hänen saavuttaan toisen vankilan tilaisuus ilmoittaa siirrosta leijomassa tai muulle läheisille läsnäolotuomioistuimessa. Päätösvalta. Vangin siirtämistä päättää asiakasarvioinnin yksikön päällikkö tai muu rikosseuraamuslaitoksen työjärjestys määrätty asiakasarvioinnin yksikön virkamies. Aha.
Väli, vangin siirtymistä päättäen sama momentin poikien opettamista opinnan vastuualueen johtaja, jos vanki sijoittaa varmuusosastolla. Kuultuaan. Lyytääkö siirtymistä toisen vankilla päättää vastaantava vankilla yksi jopa jäljikkö, rikosormassa oli töiden sopimus, määritään sekä sarjan yksikö, virkamies, vankilla ulkovalo, merkistä, sitä jopa vuorokautta, se yksikö. Okei, ei mitään super raflaavaa nyt toistaiseksi. Tämä vaikuttaa tosi kummalliselta, tosi epäluotettavalta, mutta se voi olla vaan, että jollain rikosseuraamuslaitoksen työntekijällä on paha lukihäiriö. Tämä kans, niin kuin on tosi kummallinen tämä muoto, kun on koko ajan iso alkukirjan. Tämä tuntuu generoidulta tekstiltä, mutta niin kuin, tämä on virallinen asiakirja. Minkä takia melkein jokainen sana alkaa isolla alkukirjaimella. Ei kaikki. Minkä takia täällä on välimerkkejä, täällä on pisteitä, täällä on pilkkuja. Täällä on kyseenalaisia kappalejakoja. Mutta it is what it is. Mä oon itse tilannut. Ja tässä on kirjallisesti faktat siitä, että Biggie Smoke on false kyssännyt mua. Mun nimi ei ole ensinnäkään mikään vitun Riku. Aina ollut Christian. Ja ihan tiedoksi, että tässä on kaikki tieto siitä, mitä on oikeasti nämä asiat on mennyt. Mä olen ollut vapaalta vastaamassa 2019 törkeästä pahoinpitelystä. Ja tässä on kaikki data siitä, mitä on olemassa. Ai tässä on kaikki data siitä. Ei tämä data liity mitenkään se sun törkeeseen pahoinpitelyyn. Tässä ihan selkeästi sanotaan, että mulla on muunnettua aikaa 3 kuukautta. Ja valvotusti avovankilassa olen suorittanut loput 7.6.21 vai 1.4.22. Ja OS-sihteeri M. Ahola on tämän asiakirjan itse asiassa mulle lähettänyt. Tässä on kokonaan... Olli, koska Riku on itse kirjoittanut ton ja puhuu paskaa. Joo, aivan täysin mahdollista. Mä en edes tajunnut, että tässä nyt vaihtui nimikin kaiken lisäksi. Mutta niinku, kaikki nyt, jotka tietää tähän asiaan liittyen jotain, voi laittaa mulle DM:ää ja infota mua. Mua saa infodumpata tämän asian suhteen. Tämä on oikeasti tosi kiinnostava juttu. Tämä on hirveän merkittävä juttu. Niin saa tulla infodumppaamaan mua. Amity sanoo, voin käydä viikonlopun aikana käydä sen Discordissa huutelee. Tee se, ehdottomasti. Naisuudessa on kaikki data, mitä mä voin näyttää tässä tämän backbarin alapuolella, mikä on tässä, niin näkyy loppuin. Ja siis tämä on ihan tilattu suoraan. Suoraan osastosihteeriltä, joka vastaa näistä asioista. Niin, mutta tässä ei ole myöskään mitään mainintaa nyt siitä edes siitä tuomiosta. Tässä ei ole mitään mainintaa siitä, että minkä takia sä oot ollut linnassa. Että vaikka tämä olisi aito, mitä mun on vaikea uskoa ottaa huomioon, miten sas tämä on. Vaikka tämä olisi aito, niin... Kristian Kalevi Suutari on se nimi, mikä täällä on. Jostain syystä se on piilotettu tästä, mutta niin kuin täällä se lukee. Kristian Kalevi Suutari. Suutari. Mä en löydä Kristian Kalvi Suutari hakemalla yhtään mitään Googlesta. Harmi. Vittu, sä selität, Spiiteri, tää on suoraan vittu osastosihteerille tilattu asiakirja vittu pelle. Tässä on legit faktat. Tässä on kokonaisuudessaan se, mitä teidän pitää vittu tietää. Ja ei tarvitse tietää yhtään mitään muuta kuin tämä. Tää on fakta. Eli nyt ne vitun pelleet, jotka uskotte sitä pikin falsekysyniä, niin mä suosittelen teille joka ikiselle,
Hei, kattokaa itteen, että olette vittu spedejä. Te uskotte oikeasti jotain vitun saatana läskiä rottaa. Niin, mutta sen perusteella, mitä mä susta nyt oon nähnyt, mä en tiedä, minkä takia kukaan uskoisi mihinkään, mitä sä sanot, ystävä hyvä. Etenkin ottaa huomioon, että sun pää ei toimi sen vertaa, että sä et tajua edes sitä, että tää ei todista yhtään mitään. Joka niin kuin livettää Twitchis, tekee falsikissioneet muista, ilman tietämät yhtään vittu faktaa. Yleensä kun ihmiset tekee falsikationeita, niin ne tietää faktat ja ne valehtelee. Joko sä nyt syytät tätä nelisilmää siitä, että se valehtelee, tai sitten sä syytät sitä siitä, että se ei tiedä. You can't have it both ways, my little man. Niin kuin miettikää nyt vittu. Mä voisin saman tien liikaa tosta noin, hei. Olli, mä oon tuntenut ton jätkän, oon tavannut hänet viimeksi stadissa vuonna 2015. Hän yritti liittyä siihen kerhoon, johon mä aikoinaan kuuluin. Naurettiin pihalle, yksi mun kaveri potkasi päähän. Okei. Ottaa huomioon, mitä mä oon kuullut nyt tähän mennessä tästä jäbästä jo, niin mä en oikeastaan, niin kuin, sä et niitti ole mulle se, johon mä luotan kaikista eniten, mutta tää on tarina, jonka mä kinda uskon tämän tarinan. Mä en se perusteella, mitä mä oon kuullut, mä en nyt näe syytä epäillä tätä tarinaa. Vähän asioit sitten ihmiset, mutta mä en katso alennut noin paskaa. No se on totta. Tässä on sanasta sanaan faktat. Ei tässä ei ole mitään muuta kuin, että sut vapautetaan tai siirretään avovankilaan. Etkö sä oikeasti ihmisrukka ymmärrä, että tässä ei lue mitään muuta? Etkö sä ymmärrä, että tässä ei lue mitään muuta? Miten sä tajuu sitä? Tarvii mitään muuta teille sanoa. No ei sun tätäkään tarvinnut sanoa. Mun ei tarvii sanoa yhtään mitään vitun muuta. Ei tää auta yhtään. Se olisi ollut sama kuin sä et olisi sanonut mitään. Ikävä kyllä, mulla on lista ja mä oon jutellut muutaman ihmisen kanssa asiasta. Lista. Tässä on kaikki, mitä teidän pitää tietää ja syy, minkä takia mä oon peittänyt tietyt asiat tuossa, koska teille ensinnäkään kuullut mun loppunimi tai mun totu. No mut se lukee tossa. Ja tää on siis kirjaimellisesti vittu ihan suoraan kuulle sieltä työntekijältä, jonka kaa mä oon näitä asioita hoitanut. Eli nyt te voitte saman tien. Mut sä just sanoit, että osastosihteeri. Tuskin osastosihteeri on ollut sun läheisin työntekijä. Osastosihteeri on vaan se paperinpyörittäjä, jolta tilataan paperit. Tiedättekö te, jos mä soitan nyt eläintarhan ala-aste, no eläintarhan ala-astetta ei enää ole, mutta niin kuin, jos mä soittaisin nyt, en mä tiedä, Helsingin kaupungille, ja sanoisin, että hei, mä haluan kaikki asiakirjat mun ala-asteeseen liittyen, niin se olisi Helsingin kaupungin osastosihteeri, joka tarjoisi mulle ne paperit, vaikka mä en ole ikinä nähnytkään sitä. Jeesus Kristus. Ja sitten lopettaa sen vitun paskan jauhamisen ihan oikeasti. Tämä on laillisesti vedenpitävä asiakirja, ja teidän ei vittu tarvii enää kysellä tai uskoa sitä paskaa, mitä pitää. Mä olen faktani näyttänyt, mä olen puhunut, ja tästä asiasta ei enää keskustella. Ugh. Eli jos jollain on nyt vittu oikeasti sanottavaa ja haluatte levittää lisää teidän vittu paskaa, kattokaa itseänne, tässä on full proofi. Ensinnäkin tämä on mun virallinen ID-nimi, eli mun... Mä nyt sanon tämän vielä kerran hitaasti, ihan vaan sillä... ihan vaan, että Riko, oliko se Riko? Ihan vaan, että... Että mikäli sinä näet tämän, mä sanotan hitaasti, niin säkin ymmärrät. Sano mä muutakin, älkää huoliko, se oli comical relief. Tämä tässä ei todista mitään. Jos tämä todistaisi jotain, tämä todistaisi sen, että sinut on siirretty avovankilaan. Tämä ei mitään muuta
todistaisi. Kaikki ne asiakirjat, mitä se nelisilmä meille näytti, voi pitää paikkansa samalla, kun tämä pitäisi paikkansa. Ainoa, mikä poikkeaa, on nimi. Minun ymmärtääkseen. Tämä ei mitään muuta takaa kuin että sinut oltaisiin siirretty joskus avovankilaan. Okei. Tässä ei muun muassa sanota, eli kun lukea tuossa törkeää pahoinpitely. Miten mä oon koko ajan skipannut? Okei, siinä lukee törkeään pahoinpitely. Okei, itse asiassa otan kaiken takaisin, mitä mä oon sanonut. Tää on aivan täysin vedenpitävä proof. Mä oon missannut tän sen takia, koska se on ollut niin huonosti kirjoitettu. Mut okei, sit mun pointti seuraavaksi onkin vaan, että tää ei näytä aidolta. Tää ei näytä aidolta. Minkä lisäksi, en mä tiedä, olisiko se mahdollista, että sulla olisi myös törkeä pahoinpitely. Niin kuin siellä sun tuomiolistalla. Joo, halusit kuulemma jutella mun kanssa. Kuka vittu on Biggie Smoke? Tai siis, hetkinen, onks Biggie Smoke nyt tää nelisilmä? Okei, on tääkin nelisilmä, mutta niin kuin mä nyt jouduin sanoa, Biggie Smoke on nyt ollut se nelisilmä tässä viimeistä puoli tuntia. Eli joo, kyllä. Viittiks jäbä laittaa mulle viestiä Instagramin DM? Mua kiinnostaa tästä keissistä kysyä muutama kysymys. Just se, no niin. En edes pyydä anteeksi. Että en muistanut nimeä. Sulla on tosi vaikea nimi. Sehän ei ole edes suomalainen nimi. Minkä lisäksi? Mä en muista edes mun normichattiläisten nimi. Okei. En aio pyytää anteeksi, mut sori silti. Laita mulle DM:ää. Siinä näkyy, nimi näkyy ruudulla. Laita mulle DM:ää. Mulla on pari kysymystä, mitkä valoisi kysyä. Kiitos. Mun vittu synnyin nimi. Tässä on kaikki tieto, mitä teidän tarvii nähdä siitä koko juttu. Ja mä en tästä asiasta enää avaa tai keskustele. Tää oli se asia, mitä mä halusin nyt tulla näyttää tänne. Ja enempää mun ei tarvi teille näyttää. Mä oon itteni proofannut. Mun ei tarvi enää proofaa teille yhtään. Rikosseuraamuslaitos. M. Ahola. Okei, mä en myöskään löydä suorat kädeltä rikosseuraamuslaitos toimistosihteeri. Yhteystiedot. Nämä on hyvin mahdollisesti hyvinkin suljettuja nämä tiedot alalla. Tässä pikainen vertaus tuossa vielä. Rikosseuraamuslaitos. Vaan haluan nähdä, ettei täällä ole mitään itsestään selvää poikkeamaa. Kyllä se ihan hyvältä näyttää. Okei, Vilikas taas, olisiko täällä nimet sitten kuitenkin? Muut. Rikosseuraamuskeskustelu yhteydessä, asiakasarvioiden tietosuoja vastaava, koulutuskeskus, salaspidettä, verkkoluotusta, asiakirjan lähettäminen, johto, kirjaamo, käyntipostiosoite. Eipä täältäkään niin kuin äkkiseltään. Mikä sen nimi edes oli, mitä mä hain? Mitä nimeä mä edes hain? Mä en enää muista. M. Ahola.
Ahola. No en mä edes, ei täällä kyllä aholoita, aholia löydy. Aholoita. No eikä se mitään. Ihan hyvää settiä silti. Tässä on nytten Rikolle vinkki. Älä pane lapsia. Älä raiskaa lapsia. Älä raiskaa ketään. Älä pahoinpitele ketään. Älä uhkaile ketään. Älä puhu kenellekään. Elä loppuelämäsi niin kuin munkki luostarissa, niin kenelläkään tuskin on sun kanssa ongelmaa. Toki saattaa jollain olla. Älä yritä myöskään lähestyä natseja, ne vetää sua turpaan. Nekään ei tykkää susta. Keskimäärin natsit ei tykkää myöskään, tiedättekö te, lastenraiskaajista. Myöskään niistä, joita syytetään aiheettomasti lapsenraiskaajiksi. Nyt okei, kaikki on nyt on paljon infodumpattavaa rikoon liittyen, voi infodumppaa mua mahdollisimman paljon rakentavasti, mua ei turhan päivästi tuut, mua ei kiinnosta semmoiset, että by the way, näin sen kerran kaupassa, ja by the way, se kerran sano posteljoonille, vittu sä oot separi, ei kiinnosta, mutta niinku, ne asiat, mitkä niinku liittyy nyt tähän jollain tapaa, niinku vähän pohjustas tätä, se kiinnostaa. Voi infodumppaa hyvin paljon. Kun mä sanon näin, että voi infodumppaa paljon, niin ymmärtäkää, että silloin mulle todennäköisesti infodumpataan monen ihmisen taholta. Se ei haittaa, mutta ymmärtäkää, mikäli infodumppaatte, että mä en varmaan jää keskustelemaan erikseen. Mutta mä luen kyllä kaiken. Älkää suuttuko siitä, jos te infodumppaatte ja mä pyöritän päässä enkä vastaa sen kummemmin muuta kuin thanks tai jotain. Okei. Arvostan silti vaivan näköä. Huhhuh. Suomen kieli on hyvä asia kirjassa. Hei, oliks toi muuten joku sähköposti, millä toi laitettiin? Mitähän? Okei, meidän täytyy lopettaa. Katsotaan nyt se Vaush Slur-video, kun on joutava aika. Ei oo, ei kun totta, ja kello ei oo 10. Mä tiedän, jaksanko mä enää alkaa katsoa mitään. Oliko toi viesti sähköpostista, toi asiakirja? Hei, muuten hyvä kysymys. Sitä mä en tullutkaan aatelleeksi. Otinko mä jo sen pois? Katsotaan se Jusu-haastattelu. Niin no, siis screenshotiltahan tää näyttää. Mä aloin nyt miettiä, niin haluatko kysyä rikosta nyt vai joku toinen päivä? Laittelin IGDB. Mikä on DB? Dick Big. Mä varmaan laitan siis, kiinnostaa laittaa viestiä niin, kuin niin sanotusti luottamuksellista viestiä asiaan liittyen. Mä niin kuin voisin olla kiinnostunut juttelemaan sun kahden striimissä kanssa, mutta niin kuin, mulla on ekana muutamat asiat, mitkä mua kiinnostaa ihan tälle kulisseissa. Niin mä laitan sulle itse tässä nyt varmaan päivän parin sisään laitan viestiä. Voi olla, että mä laitan heti striimin jälkeen, en tiedä. Mut joo. Tosiaan, mut siis tää vaikuttaa screenshotilta sähköpostista. Toki täällä ei näy mitään sähköpostihärpäkettä. Tää on tosi leveä kuva. Mä en tiedä, mikä tää alusta on, mistä olisi tullut. Mä aloin kans miettiä sitä, että jos tää on sähköposti, tää on salattua tietoa. Mä en tiedä, miksi tämmöistä läheteltäisiin sähköpostilla. Tää ei näytä normi sähköpostilta myöskään. Mutta niin kuin tosi vaikea nyt sanoa, tämä ei näytä ihan siltä, miltä odottaisi, että se näyttää. Mutta it is what it is. Rosa Haapasalo sanoo, moi, vittu vihosta viimein pääsin ihan live-liveen. Oh, sä oot niin myöhässä. Ollaan käyty niin hyvää paskaa läpi.
kaikkea terrorismista lapsen raiskaamiseen. Mutta niin kun mä sanon, että hyvää settiä, niin oikeasti ei sille ole menettänyt mitään kovin hyvää. Ainoastaan niin kuin semmoista vähän kiinnostavaa ja vitun inhottavaa. Somekuha. Suojattu linkki. Uskoin, että noi tulisi sähköpostilla sillä lailla, että siinä pitää vaan joku tunnistautumisen suojautumisen linkki erikseen, että näkee, että on, joo, mä kans veikkaisin. Tai sitten paperipostia, oli miten oli, toi ei näyttänyt myöskään niin kuin ihan tyypilliseltä suojatulta linkiltä tai niin kuin suojatulta postilta. Että et, niin kuin, se tuntuu, en mä tiedä, niin kuin, siis totta kai se voi olla, mut mua vaan ihmetyttää kaikki siinä. Se oli niin sas, niin kaikin tavoin. Mutta ei sillä ole väliä oikeasti. Ei sillä ole väliä oikeasti. Toi ei loppukädessä nyt ole mikään todiste yhtään mihinkään. Ja tää nyt on vähän tämmönen sana sanaa vastaan, bla bla bla. Toki niin kuin mun luotto kääntyy tässä ystävämme nelisilmää, eli iso savu vai mikä se nyt olikaan. Sen puoleen vaikutti enemmän luotettavalta sisällöltä, mutta sitten taas toisaalta voihan hänkin olla valehtelija. You never know. You never know, my man. Siksi mua kiinnostaa laittaa parit viestit. Ai ai. Rikon taustan perusteella vaikea uskoa noin epäselvää juttu. Niin. Mutta kattokaa nyt kirjoittajan kirjoitustaitoja. En tosiaan usko, että on yhdenkään virkailijan tekemä. Niin, no siis niin. Niin. Etenkin, niin. Se nyt on niin kuin varmaan se merkittävin, että paitsi että sen on huono kielioppi, niin huonon kielioppin lisäksi siellä on aivan käsittämättömiä muotoiluvirheitä. Mutta niin kuin, it is what it is, siellä on jopa niin kuin vankeinhoitolaki väärin kirjoitettu, mikä tuntuu tosi kummalliselta rikosseuraamuslaitoksen työntekijälle, mutta niin kuin ainahan se on mahdollista. Okei. Okay. Mitäs sitten? Pitäisikö meidän vaan lopettaa vai pitääkö meidän katsoa vielä jotain? Pitääkö meidän nyt katsoa tuo Somekissan haastattelu? Jusu, no niin, eli kyllä me se varmaan katsotaan. Kysyköhän Jusu hyviä kysymyksiä? Onko Jusu hyvä haastattelija? Mä en tiedä Jususta mitään muuta kuin, että sitä syytettiin pedofiiliksi ja sitten mä tiedän kanssa, että se on niin sanotusti n-pommittanut Discordissa. Muuta mä en tiedä Jususta oikein. No niin, rakkaat lapsukaiset, nyt me ollaan menossa tärkeälle Guestille Mersulla hakemaan Somekissa. Ja sitten... Mä en tiedä, mikä pakko suomalaisten on esittää, että Q-kirjain ei ole Q-kirjain, vaan että se on G.